Suomi on ensimmäinen maa maailmassa, jossa naiset saivat täydelliset poliittiset oikeudet. Vuonna 1907 valittiin 19 naista eduskuntaan. Tänä vuonna tulee kuluneeksi 100 vuotta siitä, kun Norjassa naiset taistelivat itselleen äänioikeuden. Vuonna 1921 Ruotsissa perustettiin Fogelstadin naisten kansalaiskoulu. Siellä naisille opetettiin, miten he parhaiten voivat käyttää hyväkseen juuri saavutettua äänioikeutta. Vuonna 1973 säädettiin Tanskassa aborttilaki naisliikkeen painostuksen jälkeen. Tanska oli ensimmäisiä länsi-eurooppalaisia maita, joka salli vapaan abortin. Kun Islanti valitsi ensimmäisen naispresidentin vuonna 1980, oli hän samalla maailman ensimmäinen demokraattisesti valittu naispuolinen valtionpäämies. Monet tunnetut ja tuntemattomaksi jääneet naiset ovat muuttaneet historiaa. Nyt on meidän vuoromme. Ensi vuonna, kesäkuussa 2014, järjestetään Pohjoismaiden suurin kokous kaikille, jotka haluavat nähdä tasa-arvoisen maailman. Kokoonnumme Nordist-foorumiin Ruotsiin asettamaan tulevaisuuden keskeiset kysymykset ja jättämään yhdessä jälkemme historiaan. Tanskaa, Suomea, Islantia, Norjaa ja Ruotsia pidetään maailman tasa-arvoisimpina maina. On helppo ajatella, että miesten ja naisten tasa-arvo on kehityskulku, joka etenee itsekseen. Että ajan kanssa kaikki muuttuu ihan itsekseen yhä paremmaksi ja paremmaksi. Uusi sukupolvi voi kuitenkin menettää sen, minkä edellinen sukupolvi saavutti. Siksi on aika kokoontua yhteen ja päättää laajalla rintamalla, mitkä tulevat olemaan meidän aikamme saavutukset. On aika toimia. Time till agera. Det är dags för action. På tiden att handla. Till Henry. Miten mielestäsi meidän tulisi toimia tehdäksemme maailmasta tasa-arvoisemman? Osallistu Nordist-foorumiin ja keskustele aikamme suurista poliittisista, taloudellisista ja ympäristöllisistä haasteista. Löydä uusia ratkaisuja ja ole mukana vaikuttamassa kantoihin naisten oikeuksista, samanarvoisuudesta ja tasa-arvoisista elinolosuhteista. Edith Södergrania mukaillen, ei ole meidän asiamme tehdä itseämme pienemmäksi kuin olemme. Tervetuloa, tavataan Malmössä!